Moi. Hyvää joulukuun 11. päivää. Vähän väsyttää. Onneksi työviikko on ohi. Mutta nyt voi keskittyä vaikka nukkumiseen. Joo. Mulla oli hirveästi asioita mielessä, kun mä katsoin yhden videon tässä, mutta nyt ne kaikki unohtuu. Eli mennään luukkuun. Kyndilä. Monesko kynttilä se onkaan? Se on ensimmäinen laatuaan. Ja niistä saisi 10 euroa, jos niitä tulee 2 kappaletta. Joo, me ollaan käsitelty laulut, me ollaan käsitelty ruuat, me ollaan... Ai niin, sehän mulla oli mielessä. Nyt mä sen muistin. Eli, onko täällä mitään joulutraditioita? Ihmiset käy joulusaurassa tai... Menee johonkin tiettyyn paikkaan viettämään joulua. Onko tää jotain semmoista? No mennään todennäköisesti taas mun tärille syömään. Sitten joskus iltapäivällä ja tullaan sitten jo ihan suht hyvissä ajoissa sieltä kotiin sitten. Se on tällä tossa aika lähellä. Semmoista on meillä ollut tapana tossa jo monen joulun ajan. Sinne kokoonnutaan ja syödään ja ollaan sitten yhdessä. Mutta huomenna on se 12. päivä, huomenna on sitten se kampin juttu. Niille, jotka ei tiennyt tai muistanut tai muuta, niin näkee huomenna kampissa. Mutta en usko, että kyllä on jakamassa mitään nimmareita sun muuta, jos joku nyt sinne eksyy. Tai haluaa. On siellä ottaa ihan sitten miettimässä aikaa pojan kanssa ja sen kahden kummin kanssa. Semmosta. Ei siinä sen kummempaa. Mä lähdin että saakka nyt vihdoinkin uuni, kun eilen ei tehtykään sitä ruokaa, niin se tehdään tänään. Eli huomenna raaputellaan vähän ekstraa. Katsotaan miten paljon. En ole vielä päättänyt. Ehkä jotain kummin. Tai siinä. Palataan huomenna. Se on murtunut.